Ottelun lehdistötilaisuus Joensuun mailla Sotkamon Jymy. Kotijoukku oli puhdas 2-0 voittojaksot, 6-0, 4-3 juoksuin. Lehdistötilaisuus on paikalla pelinjohtajat Komulainen ja Pennanen sekä ykköspalkitut Sotkamon Riku Niemi ja kotijoukkueen Henri Litmanen, myös tuomaristo paikalla. Lähdetään palkituista ja aloitetaan vierasjoukkueen ykköspalkitusta Riku Niemestä. Ei voi kyllä muuta kuin hattua nostaa aika kovaan paikkaan lukkariksi tuohon Toni Kohosen isoin saappaisiin. Pelihän meni hienosti. No joo, aamulla sain tietää tämän ja ei siinä. Onneksi oli Lipon kanssa se yksi peli alla. Tuossa lautasella kopla kaajettiin siihen, että ei siinä. Mukava oli pelata, ei voi sanoa, että voi olla tyytyväinen. Ehdottomasti voi olla tyytyväinen siihen, että jos vielä yksi peli riittää alle, niin mitähän se on, kun on kaksi peliä alla. Mutta mailassakin hienosti, niin onnistumisia 5-5, niin mies on voi olla varmaan kaiken puolin peliin tyytyväinen. No en kyllä täysin tyytyväinen ole minkään lyöntisuorituksiin. Ja kyllä tässä nyt eniten harmittaa tuo tappio tässä. Ei välttämättä voi ihan tyytyväinen olla. Näin se pitää ollakin. Kysymyksiä Niemeltä ei ole. Sitten otetaan kotijoukkojen ykköspalkittu Henri Litmanen. Henkalla ainakin tänään mailassa loistava päivä. Kunnari 4 tavallista ja kärkkäritkin 7/10. Vai miten oli? Pelipäivä vai kuinka? No joo, niin voi sanoa. Toki hyvän startin sai itse, että sai ihan keskiosumen ja uiskentin sieltä mainosten alta. Että mukava startti tuohon, niin kyllä se aina vähän rentouttaa omakin tekemistä. Ja kyllähän tämmöiset onnistumiset niin varmasti pelitahti on tiivis, niin jatkoa kannalta, niin nämähän on mitä tärkeimpiä juttuja. Kyllä, totta kai ne kasvattaa itseluottamusta ja tietää, että oikeita asioita on reenannut, niin luottavaisin miljoona voi lähteä seuraavaan peliin ja seuraaviin suorituksiin. Näin se on. Kysymyksiä Litmaselta. Eipä ole. Vapautetaan pelaajat tuonne loppuverryttelyyn ja tankkaamaan. Kiitetään molempia hienosta pelistä. Pelinjohtajat, vierasjoukkueen pelinjohtaja Jani Komulainen. Mites Komulainen näki tämän illan taistelun? No ensinnäkin, kyllähän toi Riku pelasi niin tuollaisella varoitusajalla niin hieno lukkaripeli, että se varmasti oli kysymysmerkki koko omalle joukkueelle, että mitä tulee tapahtumaan. Ja toisaalta sitten loppujen lopuksi hän oli se, joka kantoi meitä tuossa, että käytännössä esimerkiksi Juha Niemen nollasi täysin, että on kova jätkä, kun tuolla pystyy hyppäämään. No sitten taas ikään kuin se starttihan oli karmeen mahdollinen, että saadaan vähän jo sitä ikään kuin kiinni tuota juttua ja semmoinen hyvään aloitukseen mahdollisuudet ja sen jälkeen sitten heilahtaa Litmasen lyönti sieltä keskeltä takaa, niin se ikään kuin sitä ehkä latisti sitten vähän sitä meidän ensimmäisen jakson tekemistä ja jollakin tavalla sitten oltiin hivenen varovaisia lyöntiratkaisuissa ja toivottiin vähän se, että ne näpit siihen kenttään vaan menee ja niin poispäin, että se ikään kuin jäi vähän kaivelemaan, kun oli vähän tänään tarkoitus erillä tavalla sitä pelata. Nolla oli hankala, niin kuin monesti, niin siitä se peli lähtee käyntiin ja nyt kun katsoo tuota prosenttimäärää tuossa, niin ei me älyttömän laadukkaasti kentälle päästy. Ja sen jälkeen tiedettiinkin, että ykköstilanne on vähän vaikeampi. Täällä oli meille viimeksi erittäin vaikea, nyt saatiin hivenen sitä parannettua ja sen jälkeen sitten ei saatu ikään kuin niihin ratkaisupaikkoihin löytyä niitä päätä auki niin sanotusti, ettei peli lähtenyt oikein ikinä sitten rullaamaan. Mutta sitten tuon toisen jakson loppuun, niin olen erittäin tyytyväinen siinä, että sitten kun saatiin vähän pyöräytettyä, niin tultiin vielä taisteluun mukaan ja se osoitti semmoista luonnetta kuitenkin joukkueelta, että mistään kohti ei anneta niin periksi. Ja tämmöisten isojen muutosten jälkeen vielä uskottiin sitten lopussa, että pystytään voittamaan. Tänään se ei vaan riittänyt, vastustaja oli parempi. Kysymyksiä Komulaiselta. Komulainen purki kyllä hyvin tuon Jymyn puolelta tuon peli. Ja täytyy kyllä sanoa, että ei se varmaan helpoin lähtökohta ole, kun semmoinen kaveri kuin Kohonen on tuosta pois. Mutta joka tapauksessa Niemi hoiteli hommat tyylikkästi. Kotijoukkueen pelinjohtaja Petri Pennanen. Mites Pennanen näki tämän pelin? Hyvin käsiteltiin se Kohosen poisjäänti tästä pelistä, että mun mielestä se ei hirveästi vienyt meidän ajatuksia olennaisesta. Ja tietenkin se on ihan totta, että saatiin siihen aika lentävä startti, kun Litmanen löi se kolme juoksua, niin se aina muuttaa pelin kulkua tietysti, mutta se on hienoa, että Litmanen löi sen kolme juoksua ja on ollut
iso potentiaali miehessä ja musta oli hienoa, että oli tässä nyt ykköspalkittuna ja nyt on pelannut hienoa kautta, että me tarvitaan just tällaisia kavereita, jotka sitten kuitenkin lyö niitä läpilyöntejä tai niin kuin saa meidät siihen peliin sisälle. Että harva olisi tästä päivästä uskonut, että Roope Korhonen ja Niemi summaa nolla lyötyä ja silti nähdään kuitenkin juoksuja tuon verran, että sinällään vähän niin kuin harvinainen, jos nyt oikein tulkitsin tilastoja, että näin se taisi olla. Mutta joukkueelle kyllä edelleen ja kaikille joukkueille iso kyllä hatunnosto, kun tässä helteessä väännetään, niin on tuo peli kyllä niin kuin kova ja kuluttavaahan se on. Että kyllä tuossa toisella jaksolla näkyy, että meillä oli mahtava taistelu siinä ulkopelissä, mutta kyllä ne inhimillisyyden rajat, että vähän se liike tuossa alkoi varmaan niin kuin molemmilla joukkueilla toisella jaksolla hiipumaan. Ja vähän se pelin tasokin siitä, mutta ei sillä mitään ollut, löi tärkeän pinnan ja mentiin yhdellä eilen ja saatiin täydet pinnat, niin eikö tälle ole ihan hyvä jatkosarja aloittaa? Näin se on, ja kysynkin tuolla kentällä jo Peniltä, ja tässäkin kun katsoo tätä, että Jymy jäi yhteen tuosta kolmostilanteeseen, niin joku sanan tuosta etukentästä, Kuosa Pekkinen, niin on kyllä aika rautainen kaksikko. No onhan meillä niin kuin rautaisia pelaajia ihan tuolla oikeastaan joka paikassa, että vaikka sellainen aika vähän pelannut mies Ville Posti, joka pelasi tänään kopparina musta hienon pelin, linjassa äijät raataa niin kuin isolla säteellä, että sekin pitää muistaa, että se on semmoista työtä, joka myöskin kuluttaa, että on aina vähän sellaista, että mihin kukakin panostaa, mutta että kyllähän sinne niin kuin kilokaloreita näissä peleissä paljon jää, ja se on hienoa niin kuin se työmäärä ja moraali, mikä siellä on. Mutta sitten etukenttään, jos vastustaja siihen pieniä lähtee lyömään, niin kyllähän se haaste on niin kuin kova. Se on ihan selvää, että Pekkinen on hienosti sopeutunut ja parantaa vielä mun mielestä koko ajan, ja Ipihan on jo ilmiö. Tuommoinen persialkainen majava siinä pyörii etukentällä ja polttaa kaiken, niin onhan se niin kuin hienoa. Se on kyllä hienoa. Vielä lopuksi pieni kysymys. Mikä on Kivisen tilanne, joko missä nähdään tuolla räpylähommissa? Kivisen kanssa eletään tietysti nyt niin, että aina vähän seurataan, miten harjoitukset vaikuttaa, mutta suunnitelma on se, että Kivinen olisi mahdollisesti pelissä tuolla sunnuntaina ja rooli vielä avoin, mutta uskon, että sunnuntai tai tiistai on sitten semmoinen päivä, että voitaisiin nähdä hänet myöskin räpylässä, että hyvin lähellä ollaan, mutta se on vielä jatkosarjakin kuitenkin, mitä tää nyt on 2,5 viikkoa ja näin, ja otetaan silleen järkevästi, että saa lateen kuitenkin täydessä kunnossa, että toisi meille myöskin sitten etenemisvoimaa, niin sehän on aina freesit jalat tähän. Ihan tervetullutta myös. Näin se on. Kysymyksiä Pennaselta. Komulaiselle kysymys, että miksi Toni Kohonen oli poissa ja mikä on arvio seuraavista peleistä Toni Kohosen suhteen? No jos tänään olisi pelattu finaalia, niin Kode olisi ollut pelissä. Että ei sen kummoisempaa. Aamulla tehtiin yhteisvoimin päätös vaan, että nyt on järkevämpää huilata, että siellä Alajärvellä kävi jalassa sellainen kivun tunne. Ja se ei ollut kokonaan poistunut tässä näin, niin kyllä niin meidän tilanteessa on ehdottoman tärkeää, että meidän kaikki pelurit on 100% pelikunnossa silloin, kun playerit alkaa, että Repaleinen kausi ikään kuin saadaan siihen niin lopetettua ja sen jälkeen niin ykkösrosterilla iskettyä hyvät playerit. Muita kysymyksiä sieltä. Oletko Petri huolestunut Juhaniemen kotipeleistä? Mitä aika monta huonoa perä. Erityisesti kotipeleistä, onko tämmöinen statsi? No en ole kyllä huolestunut, ja Juhan kanssa on tässä tehty mun mielestä tosi laadukkaita ja hyviä kotiutusharjoituksia viime viikkoina, ja siinä onhan vastustajakin on kentällä, että kyllä tänään niin kuin tuossa Jani sanoi, niin heidän taktiikka korkeita syöttöä ja sillä lailla kuvio oli ihan hyvin aseteltu ja muuta, että siinä oli haaste sellainen, että tänään sitä ei vaan saatu murrettua, mutta seuraavan kerran, jos on vastaava haaste, niin varmaan paremmin. Joku Allu tulee saamaan aina vastuun? No Alluhan löi tuossa 4 juoksua, että onhan sillä, mutta ei tämä nyt loiva heilahtele. En mä usko, että Kumulainenkaan laittaa Roope Korhosen vilttiin seuraavassa pelissä. Että meillä on nämä tietyt roolit ja niihin luotetaan. Ja se vaatii vaan sitä, että käydään tämmöiset pelit läpi, että mistä se johtuu. Sehän voi olla joskus pelijohtajan.
näin se voi joskus olla. Vielä kysymyksiä? Ei tänne tulla. Kiitellään molemmat pelijoutajat niin kuin mulla, niin kuin Pennanenkin. Ja tämä taisi olla tässä. Kiitoksia.